tervetuloa videolle. Sä katselet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Sonic Adventure DX, eli Director's Cutia. Select a file. Tää peli tuli alun perin Dreamcastille 98 Japanissa ja ilmeisesti 99 sitten Jenkeissä Euroopassa. YMS. Mutta laitetaan uusi faili tohon noin. Musiikit tuntuu, että on aika kovalla. Tää näkää tämmös 4-3 muodossa toi sound test. Kuvasuhde, kuten siihen aikaan kuuluu jolla. Mennään main menuun. Tosiaan ensimmäinen 3D Sonic oli tää Adventure silloin Dreamcastillä ja sitten tää tuli uusia versiona tää DX:nä Director's Cut:ina niin GameCubelle ja PC:lle 2003. Itse asiassa EU:sta tuli PC:lle 2004, mutta kuitenkin. Select a character. Tässä alkuun ei voi valita mitään muuta kuin Sonicin tietenkin tästä näin ja mennään peliin. Mä en muista yhtään kontrolleja tai mitään muuta. Kyllä mulla tää Dreamcastillekin löytyy tää peli, mutta tää nykypäivänä niin ei ehkä enää mikään hirveen komeen näköinen ole graafisesti. Ehkä noi 2D-Sonicit on kestänyt vähän paremmin aikaa niin sanotusti graafisesti, koska tommonen 90-luvun lopun 3D-peli ei välttämättä silleen samalla tavalla kestä aikaa kuin sit tommonen perinteinen 2D-peli. What's up? Mitäs täällä tapahtuu oikein? Tää on silleen ajankohtainen, että Sonic toi elokuvakin on tulossa jossain vaiheessa. Siitähän oli hirveä kohu siitä alkuperäisestä ulkonäöstä. Siitähän minkälainen se oli tehty se hahmo siihen. Mutta sitä sitten muokkailtiin jälkikäteen. Mutta mä en oo ihan hirveen tarkkaan nyt seurailusta Sonic-elokuvan kehitystä, mutta ilmeisesti se uusi ulkonäkö sai sit vähän positiivisemman vastaanoton kuitenkin. Voi voi. Tääkö upeeta ääninäyttely. Ai. Mutta tää oli sitä aikaa, kun konsoleistakin oli enimmäkseen Pleikkari 1 vielä jengillä varmaan käytössä ja muuta, niin siihen aikaanhan tää nyt oli ihan hyvän näköinen peli vielä. Varmasti jengin mielestä, että se ei oo nolla. Hyvä. Siinä vähän neuvoja meikäläiselle, miten kuuluu toimia tässä tilanteessa. Niin annetaan sille vähän sitä hyvää. Sonicissa on se hieno puoli, että nää rinkulathan sun elämät siinä, niin ja aina kun sä törmäät johonkin tai se menetät ne kaikki rinkulat periaatteessa, sä voit koittaa kerätä ne takas sitten, mutta loistavaa. Mut ne hävii sitten aika nopeasti ne menetetyt rinkulat sieltä maasta, et tuus alas nyt sieltä. Siihen niin, Lähä kävelee siitä, Chaos. Hieno tää ensimmäinen kenttä tässä, tai ensimmäinen taistelu pääsi vähän Sonicilla toiminnan keskelle. Come on, you big drip. Where you going? Siinä viemäriin meni komeesti. Ai. No. Huomaa, että ei ole enää ihan grafiikat nykypäivän tasolla, mutta eipä anneta sen nyt niin hirveästi häiritä.
You know nothing, fool! It's Chaos, the god of destruction! Kyllä, kyllä. Tohtori Robotnik siellä, vai mikä tää nyt oikein oli? Sonicin perinteinen arkkivihollinen kanssa. No siellä se on lomailemassa. Ottamassa vähän arskaa. Tails tulee sieltä iloisesti paikalle. Tails. Voi voi, sinne meni Tails. Ei ollut Tailsin noin lentotaidot ihan täydellisessä kunnossa. Tässä on kuitenkin se, että mä en tiedä tota niin, että 3D Sonicia nyt sit tuli Sonic Adventure 2 tuli ainakin aikanaan, ja onkohan niitä tullut sitten jonkun niinku Dreamcastillä ainakin, ja onkohan niitä tullut sitten jotain muitakin, mutta tota niin, ihan samalla tavalla ei ole ottanut tota niin, tuulta allensa kuin noin 3D Mariot. Eka 3D Mario oli Super Mario 64, joka tuli kuitenkin, se tuli kyllä ennen tätä, että musta tuntuu jotenkin, että se Super Mario 64 on kestänyt ehkä graafisesti vähän paremmin jopa aikaa kuin tää Sonic Adventure, että vaikka tälleen tämmöisessä perussunaisessa kentissä, niin tää on ihan hyvän näköinen peli sinänsä, ettei niinku siinä mitään ongelmaa. Tässä tota niin... Ei. Ei näin. Miksei tota niin lähtenyt tosta tota... Voi vitsi. Sitten se siitä... Aha. Muutenkin toi Sonic-pelisarja nyt ei välttämättä ihan samanlaisessa maineessa ole kuin noin Super Mariot, että... Siinä mielessä... Ei vitsi, taas mä törmäsin tohon noin. No, sieltä tuli... Taas tommonen... Moro! Kaveri! No, ringejä nyt jäi vähän saamatta siinä niin, mutta... Ui! Ei vitsi, mä osuin siihen pommiin. Ei näin. Ei todellakaan näin. Tämä ei mene hyvin. No niin, siihen piti vaan osua tolleen noin, päässit eteen, ei tarvinnut mitään ihmeempiä poppaskosteja. Oliks et silleen, että sitten, että jos tota niin, saa 100 rinkulaa, niin saa sit kasaan, niin saa se lisäelämän, vai miten se meni? Vetäis tohon. No niin, aha. Sieltä niin... Tää on silleen ihan hienosti tehty tää, tai periaatteessa toimivasti tehty tää Sonickihan on ollut sellanen niinku nopeatempoinen peli. Niin se homma, että tässä on saatu kumminkin tää NS-nopeus tähän näin mukaan. Että tää tosiaan liikkuu tälle erittäin nopeasti ja tapahtumat vilisee eteenpäin niinku parhaimmillaan tosi kovaa tahtia. Silleen perinteisesti, että sä oot hirveesti itse silleen pysyäis mukana siinä meiningissä. Noin. Varsinkin tällaisessa näin, kun tuolla tulee joku tämmönen sinivalas perässä, vai mikä tuolla oikein tulee. Upeeta. Oi, ei vitsi, mä onnistuin menettää ne mun kaikki rinkulat nyt tohon noin. Ei näin. Ei todellakaan näin. Vetäis tosta vielä ylös. Aha, siellä on ollut ilmeisesti joku lisäelämä jossain tossa. Tässä ei niinku... Vetäis siitä niin vielä. Aha, noni. Päästiin tänne ylös. On loistavaa. Sit pääsee kivasti juokseen vaan noitte... Ylitten noitten tota ne rotkojen tossa. Sieltä tulee taas näkää pommia. Oho. Sinne jäi muutama tommonen rinkulä.
tää on tosiaan aika tämmönen nopea jalkainen siili meillä. Tähän näin, siellä on taas pommiheittelijä ylhäällä, pitäisikö se käydä... Pitäisikö se käydä tuota ne teilaamassa, et siellä on aina se riski tietty, että tulee itelle osumaan, mutta me saatiin sit 10 rinkulaa lisää ja saatiin taas toi lintumessiin kanssa. Mä vähän. Saadaanko me se 100 rinkulaa nyt tästä täyteen? Ei vitsi saada. Ei, siellä on joku kyrpä tuolla. Saatiin. Noniin. Vesi hiihtää tuolla. Ikävästi tätä kuvakulmaa joutuu vaihdella tuolta ylhäältä tänne. Siinä meinas käydä hullusti. Vähän liian kovalla vauhdilla. Eteenpäin siitä 10 ringulaa lisää. Ui, vitsi pommi. Tai ei, tää tarkkuus on välillä vähän. Vähän kyllä heikko tuo hyppymisen kanssa. Tää jotenkin tuntuu niinku, että ei oikein osu kohdille. Nyt taas meni ne siinä, niin ei saada bonusta sen kentän lopuksi sitten niin paljon noiden rinkuloiden muodossa. Tämmöstä se elämä välillä on. Siitä niin katsotaan. Otetaan vähän vauhtia ja hypätään siitä tänne toiselle puolelle. No nää peruskentät on ihan siistin näköisiä. Aha, minne mä tipuin? No! Mistä jatkaa? Fuck. No joo, se oli siinä sitten. Taas meni yksi elämä. Ei oo näköjään niin helppoa tää pelaaminen kuin luuli. Tää en mä tiedä luuliks mä, että tää mitenkään hirveen helppoa. Kyllä mä muistelin, että tää nyt oli... Että tää nyt mikään niinku maailman iiseen peli on. Mutta niin, mitäs tää nyt niinku oikein... Noniin, tästä ois kuulunut mennä vaan tohon ylös, mutta lennettiin jonnekin hevo. Helvettiin! Siitä niin sitten... No, tässä on nyt yksi tommonen... Rinkula ainakin takas, niin saadaan niin sanotusti vähän kestävyyttä tälle hahmolle. Joo. Tässä on helppo menettää kaikki keräämässä rinkulat, niin kuin on nyt nähty muutama otteeseen jo. Vähän se hyppäs noitten boostia ylittä. It will take you to panels 2 and 3. Noniin. Jump as soon as you land on a panel or else you'll fall. Noista vaan. Hei, se ei kuollutkaan. Mä luulin tossa jo, että mä sain sen tapettua, mutta paskan marja. Mitä saa nyt tapettua? Hypätään tähän panel number 1:lle. Totta. Jump on panel number 1. Joo. It will take you to panels 2 and 3. Muistaa painaa uudestaan sitä hyppyä, että pääsee niistä sitten paneleista eteenpäin. No niin, se lähti siitä kätevästi. Tämä pelimekaniikka nyt on ihan täysin meikäläisen hallussa vielä, niin ei mene silleen sulavasti. Parhaimmillaan nämä on tosi tämmöisiä sulavia ja upeasti eteneviä, rullaavia pelejä nämä Sonicit, että se on ollut näissä aina ideana ja totani. Aha, siellä on vähän jotain delfiinejä vai mitä siellä hyppi. Ja sit saa semmosen niinku, on saanut silloin aikanaan semmosen hienon visuaalisen elämyksen. Päästiin nyt tänne Tailsin luokse. Siin tuli sitten Total Score kans tähän rundille. Yeah, not bad. Olisi voinut paremminkin mennä. Station Square, Adventure Field. Tässä oli silleen hassusti tämmönen, just tää Adventure Field, ja sitten oli noita erilliset kentät tuolla, että missä niinku
You're too good of a pilot to just crash like that. That was a test run using a new prototype propulsion system. It's got a few bugs to iron out. Why not just use my plane, the Tornado? Thanks, but you gotta check out my newest power supply. Ta-da! Oho! Whoa! A Chaos Emerald! Yep, I just happened to find one of the Southern Emeralds during one of my test flights. This thing's got unlimited power, you know. So I figured, why not use it to power my plane? Supercharged! Supercharged! Upeeta. Come over to my workshop, Sonic. I've got something I've got to show you. Upeeta panostus tullut tähän aikaan noissa. In the Mystic Ruins, the fastest way. Ääni näyttelyssä. Let's go. Mystic Ruinsille päin. Matka käy. Nyt on niinku Telsi. Telsi tavattu sitten siinä niin ja näin. Ollaan taas täällä poolin luona, siitä ei pääse, siinä on se eka kenttä, sinne ei enää pääse, mutta... Veikkaan, että ehkä tää... Tässä nyt voi vähän katsoa vielä tätä, miten täällä pääsee liikkumaan. Tässä ollaan nyt näköjään hotellin respassa ja... Sitten pääsee hissillä. Tästä pääsee ulos. Tätä tapaa, että miten täällä niinku liikutaan niinku kenttien välillä. Ylämässä. Ja tästä pääsee ilmeisesti sitten junalla sinne Mystic Ruinille. Mennään sinne junalle. Tästä vielä niin päästään sinne ruineille. Tälleen tota niin kivasti tässä niinku liikutaan täällä. Onko tää nyt tää NS-maailmankartta vai mikä hubi vai mikä tässä nyt on niinku tää sitten tää. Me ollaan täällä Mystic Ruinsilla. Tultiin tota niin junalla tänne näin ja täällä sit niinku hommat jatkuu täällä. Telsin workshop pitäis olla täällä mestoilla. Pystyykö tälle kaverille jutella? Aha. Hyvin musiikit muuttu tässä. Käydäs kattoo vielä se. Muista yhtään, että miten tää hömmä menee, mutta... Onks se jossain tota niin... Täällä suunnassa Telsin workshop. If it isn't Sonic! Look, it's a giant talking egg! Silence! I am Dr. Robotnik. Robotnik tuli sieltä vittuulemaan. Whatever you say, Eggman. Enough. Eggman. Tuo on hyvä nimi kyllä. You're always up to no good. Now what do you want? I want all of the Chaos Emeralds. Better not interfere. Or else. Or else. Or else what? Kova uhkaus. Or else I'll take them from you by force. The hard way. Ai ai ai, siinä on kyllä kova, kova äijä, kova pahis. The hard way. You want the easy or the hard way? Motherfuckers. Ai ai ai. Pääseekin pääsee myllyttämään nyt vähän Eggmania vastaan, Egghornia vastaan. Egghornettia vastaan siis. Oi. Jumalauta. All systems full power. No niin, siinä sai vähän Eggmanin tuta Sonicin piikkejä. Telsi ei tietenkään jäänyt meitä auttamaan millään tavalla tähän. Hyökkää nyt sillä. All systems full power. No ja siitä niin kivasti vilkkuu. Tää Sonic Adventure on varmaan yksi Dreamcastin myydyimpiä pelejä, että jos ei myydyin. Mutta niin, tietenkin iso hahmo, iso nimi YMS ja eka 3D-esiintyminen ja näin, niin tota... Se ei ole sinänsä mikään ihme, että
on niin kuin Dreamcastin mittakaavalla menestynyt niin kuin myynneissäkin. Lähtikö munamies nyt kumminkin karkuu sitten? Siitä se selvitetty. Savingia ja ei muuta kuin häntä koipien välissä karkuu vaan. Well, that wasn't so hard. Minkä takia piti tulla se Chaos Emeraldi kädessä pyöriä siihen niin robottikin viereen? Miksi? Chaos. Miksi teit näin? Oh no, isn't that the same monster I saw the other day? Juurikin hän. No, se vahvistuu vaan. Oh yes, it's just as the stone tablets predicted. His strength increases every time I feed him a Chaos Emerald. No, loistava. With all seven emeralds in him, he'll be invincible and work for me. Together, we'll destroy Station Square. And on its ruins, I'll build Robotnik Land, the ultimate city. Upeat suunnitelmat kaverilla. Come on, Chaos. Let's find another emerald, shall we? Shall we? Chaos ei jää kuitenkaan tähän nyt myllyttämään sitä. Vaan lähti tyytyväisenä ja ruokittuna pois paikalta. We can't let him get away with this, can we? No way, Tails! Without more emeralds, the monster can't transform! So, it's up to us to get the emeralds before Eggman does, huh? Juurikin näin, ja ilman tota, niin ilman sua, niin se ei oo saanut totakaan, jos et ois tuonut sitä siihen tolleen näytille, ja niin edespäin. Näin niinku tarjottimella, niin sanotusti. Windstone, it looks like key. Totta, tässä oli vielä tämmösiä jotain avaimia. Muutakin kivaa. Mä tarvii sitten availla jotain paikkoja täällä mestoilla. Mut joo, kyllä se nyt on sillä tavalla, että eiköhän meille tällä kertaa tää Sonicin seikkailu riitä ja tota niin meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitoksia, että katselit videon. Pistä peukku, jos tykkäsit ja tilaa kanava. Se auttaa todella paljon, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa ja sehän auttaa muutenkin pientä tubettajaa. Seuraavan kertaan ja moi moi!